No niin, tää on Lieksan Evolut-kirkon kirkkomaa, missä on. Ja tässä, vaikka tää on luterilainen kirkkomaa, niin tässä on Kristuksen kirkastumisen Chasouna. Ja tää on Suomen vanhin ortodoksinen kirkkorakennus. Ja tää on itsessään arkkitehtuurista, tää on taideteos. Ja tässä Chasounassa on sisällä, nyt en pääse tuon sisälle, mutta siellä on niin sanottu itkevä ikoni, joka on väitetty, että sitä ikään kuin se neitsyt Marian kuva siinä, ja väitetään, että se on itkenyt se ikoni. Toisten mukaan se on ollut joku tämmöinen ihan luonnollinen ilmiö, mutta se ikoni on kätketty tänne Chasounaan joka tapauksessa. Ja sitten tässä on tuossa vieressä on tietenkin sankarihautausmaa. Mikä on kaikissa melkein näissä kirkkomailla. Ja tuossa vieressä on tuo taideteos. Joka kuvaa sotilasta ja enkeliä. Hyvin tämmönen, voisi sanoa aika tyypillinenkin sankarihautausmaalla oleva muistomerkki. Ja sitten tuossa ihan vähän matkan päässä on vielä kolmas muistomerkki. Se on tästä, tämähän on uusi kirkko. Tästä on palannut vanha kirkko. Tää on tämä hyvin moderni tää nykyinen kirkko tässä. No, tuossa näkyy sitten tuo muistomerkki. Ja tässä Pielisjärven seurakunnan kolmannen kirkon muistomerkki on tässä näin. Eli tässä on nämä kaikki kolme. Tämä on muistomerkki, sitten sankarihautausmaan muistomerkki, patsas ja sitten vielä kolmanneksi tuo Chasouna ja siellä oleva se ikoni, jota nyt en päässyt näkemään.